Urheilumuseon historiahan on pitkä, mutta tietysti tänä vuonna on merkittävä vuosi, koska urheilumuseo on perustettu 75 vuotta sitten, eli maaliskuun toinen päivä tulee 75 vuotta historiaa täyteen, ja siitä merkittävä vuosi, että samana vuonna valmistui Helsingin Olympiastadion. Mikä on vanhin esine, joka täältä löytyy? Vanhin taitaa olla muinaissuksi, joka on noin 500-luvulta ennen ajanlaskun alkua, eli noin 2500 vuotta vanha, ja uusimmat esineet taitaa olla viime vuodelta, että se ajallisesti kirjo on aika suuri. Niin kuin tästä näyttelystäkin näkee, meillä on aika paljon pyritty elävöittämään tätä muullakin tavalla, että meillä on juoksusimulaattori, missä voi juosta Lasse Viréniä vastaan, ja tietysti aika paljon tekstejä ja muutakin materiaalia on nykyään sitten interaktiivisesti selattavissa tietokoneelta ja muuta, että sen takia tämä tekstin määrä näyttelyssä on pyritty pitämään aika pienenä, koska minä en jaksa niitä lukea ja tuskin kukaan muukaan jaksaa lukea pitkiä tekstejä missään museossa. Mitäs nämä kaikki esineet, mitä tänne tulee, miten ne hankitaan? Jos miettivät vaikka Matti Nykäsen mitalikokoelmaa, niin se hankittiin kansalaiskeräyksellä, eli se on sellainen poikkeustapaus. Mutta pääsääntöisesti, niin jos meillä on vähän yli 30 000 esinettä, niin varmasti 99,9% niistä on lahjoituksia. Mikä on Suomen urheiluhistorian suurin hetki? Mulle itselleni Suomen urheilun suurin hetki on varmaankin Paavo Nurmen voittamat 2 kultamitalia Pariisin olympiakisoissa 24 noin 1,5 tunnin sisällä, eli 1500 metriä ja 5000 metriä.